No niin, pikkusen nopeata iltaa. Mä teen tämmösen nopeen tässä. Kaikki varmaan innolla odottaa, että minkälaista videoa mä oon kuvannut. Jotain on kuvattu, mutta Hesburgerissa. Mä siinä sanoinkin jo siinä aikaisemminkin, että tänään tossa. Ennen kuin mä tulin kotiopäin, niin Hesburgerissa kuvasin, mutta se menee Vimeoon. Siellä soi justiin radiokanava ja tuli musiikkia, niin YouTubeen en voi laittaa. Sori, ei voi laittaa YouTubeen. Menkää katsoa sitä Vimeosta, kun se tulee sinne. Ja muutama, mitä nyt ulkona kuvattiin, niin voin laittaa YouTubeen. En tiedä sitten, mitä Plevnassa. Ja katsotaan, onko sitten siellä tuolla Plevnan olutpanimolla, niin voiko sitäkään laittaa YouTubeen, kun sielläkin tuli taustaääniä, jotka ei kuulu YouTubeen, vaan voi laittaa sitten Vimeoon, niin käykää sieltä tsiikaan sitten. Joo, sori, musiikkia soi taustalla, niin ei, YouTube on niin, että ei voi laittaa. Se on paha juttu. Sori, pahoittelen. Täytyy sitten katsoa Vimeosta sitten ne parhaat palat sitten. Joo, mitä on kuvattu. Suurin osa on sitten Vimeossa ja jotkut tulee tänne YouTubeen, mutta katsotaan nyt, mitkä tulee ja mitkä ei. Ei mulla sen kummin, mä lähden tästä nukkuun nyt. Ja Kummeli oli loistava. Suosittelen, käykää ihmeessä kattoon. Kummeli V. 5/5, ehdottomasti. Oli hyvä. Se oli just niin hyvä kuin mä luulin. Tai ajattelin, että se on erittäin loistava. Niinhän se oli erittäin loistava. Kaikki oli loksahti paikalle ja mä en jaksa tästä enempää väsyttää niin perustiin ja tällaista. Ja ei tässä muuta kuin hyvää keskiviikkoyötä ja katsellaan taas näihin kuviin, näihin tunnelmiin tähän.